Niin, siitä Yahoo'n puhelinnumero-ongelmasta, niin koitetaan hoitaa sitä kuntoon. Mä teen tässä videoa siitä, miten se tapahtuisi. Saattaa käsitäristä ja saattaa olla vähän huonoa kuvaa, mutta jos katsot vaikka useampaan kertaan ja ihmettelet. Aloitetaan siitä näytöstä, jossa näkyy tulleiden sähköpostien luettelo, niin sittenpähän tiedämme, missä ollaan. Ja sieltä me menemme postien yläpuolelta aloitussivulle. Naks. Viemme hiilen itsemme kohdalle ja siitä paikkaan account info. Noin. Ja siinä näytössä viemme hiilen tonne nimemme alkukirjaimen kohdalle ja sen jälkeen manage your account, eli käyttäjätunnuksen tai jotain semmoista käsittelyä. Ja kun siitä töttäsimme, niin sitten tarvitsee mennä vähän sivulla alaspäin, että löytyy mielenkiintoiset asiat. Eli vedetään hiiltä alas niin pitkälle kuin menee. Ja silloin löytyy sitten näytön vasemmasta laidasta. Sä sen saksan paremmin osaat, mutta toi nyt on jotakin ymmärtääkseni elvyttämistä tai jotakin semmoista toimintaan palauttamista. Tökkäämme sitä. Ja sitten taas menemme viemään, mä sanon pystyselailun painiketta hissiksi, kun se on aika hissin näköinen. Vedetään sitä alaspäin, kunnes täällä alkaa näkyä puhelinnumeroita. Noin. Ja täältä nyt luultavasti löytyy se sun huono puhelinnumeros. Eikä ilmeisesti muita sitten löydykään. Näitä ei voi muuttaa suoraan, voi vain poistaa, mutta voi lisätä. Joten me painamme nappia, että lisätään. Ja nyt tarvitaan sitten puhelinnumero kansainvälisessä muodossa. Germania muuten on, taikka siis Deutschlandi on Germanian kohdalla täällä aakosissa hauskasti. Suomi löytyy varmaan Finlandina monellakin kielellä, kunhan löytyy. Niin, tuolla on Deutschlandi kielaalkavien seassa. Ja sitten kun vielä vähän mennään ylöspäin, niin löytyyhän sieltä Suomikin. Noin. Ja sitten suomalainen puhelinnumero ilman etunollaa. Niin kuin saksalainenkin ilman etunollaa siihen pitää laittaa. Ja sitten tökkäämme jatkoa. Ja jatkossa kysytään, että lähetetään, jos pitää saada koodi taas kerran, jotta saadaan tarkistettua, että se nyt on sitten oikein toimiva puhelinnumero. Tuossa mun kotipuhelimessani ei ole WhatsAppia, niin senkin takia on syytä pyytää tekstiviesti. Ja sitten aukeaa näyttö, joka odottaa, että siihen näpyteltäisiin tekstiviestinä tullut koodi. Jaais katsoa, tuliko kotipuhelimeen koodi. No. No niin, ei tule, koska tuolla on painovirhe. Sepä juuri oli tämän tarkoitus, että tässä tarkistetaan, onnistuuko. Joten mepä palaamme hiukan ja palaamme vielä hiukan, että saamme laittaa sen puhelinnumeron uudestaan. Nicht bestätigt on sitten varmaankin se numero, jonka näpyttelin väärin.
Ja me poistamme sen, koska siellä ei ole muuttamisvaihtoehtoa sielläkään. Eli entfernen sille. Ja vielä tarkistuksen vuoksi, että kyllä se poistetaan. Ja sitten annamme uudestaan puhelinnumeroon. Ja haemme uudestaan Suomeen sieltä suuntanumeroista. Nyt me jo tiedämme, että se on aika lailla alkupäässä, mutta ei ihan noin alussa. Tää. Nyt minä en ymmärrä. Ei kun niin kuin valtakunnilla on niin erilaisia nimiä. No niin, siellä on Suomi. Ja sitten huolellisemmin 440 699 32 ja 9 eikä 0 niin kuin äsken. Ja pyydämme jatkoa. Tää. Tämä väittää, että se on jo. Mutta enkö minä juuri? Eikä. Annetaan Ritvan puhelinnumero. Täytyy kohta pyytää sitten Ritvalta puhelinta. Senkin mä oon laittanut. Otan tässä kohti tauon. No niin, jatkamme nauhoittamista, kun tarvittiin möhlien välillä. Eli otetaanpa uusiksi vielä kerran tämä puhelinnumeron lisääminen ja se, että etsitään Suomi. Voisikohan siihen muuten näpytellä niin kuin ähvän niin kuin Finland? Kyllä. Näpyttelin yhden ähvän ja siellä on sitten Finland paljon helpommin kuin äsken. Ja sitten 440 699 329. Noin. Ja edelleen. Ja tekstiviestinä. Noin. Ja tietokone jää odottaa, että näpyteltäisiin koodi, joka tekstiviestinä tulee. Ja minä katson, että tulisiko kyseiseen puhelimeen. Sinne on juuri nyt tullut koodi 992022. 992022. Jonka me sitten näpyttelemme tänne. 992022. Ja sanomme, että jatketaan. Kas näin. Ja nyt tuolla aikaisemmin näpyttelemieni 2 numeron lisäksi on vielä yksi. Noin. Ja nyt kun tarvitaan joku semmoinen, tai tulee joku semmoinen tilanne, jossa tarvitsee koodi lähettää, niin siinä tarjotaan näitä vaihtoehtoja, joista saa sitten valita hyvän. Mutta se puhelinnumero, johon et pysty vastaan, niin se sun kannattaa nyt tässä vaiheessa poistaa. Ja sitten kun täällä on hyväkin puhelinnumero, niin sitten on homma tehty ja voidaan mennä vaikka postin käsittelyyn takaisin. No, eipä muuta tällä kertaa.